No niin, tervetuloa ensimmäisen videon pariin. Tällä videolla nähdään patruunapesän kalvamista. Kyseessä on piipun uudelleen pesitys. Aseessa ilmeni vikoja, jotka selvisi tarkemmassa tutkimuksessa johtuvan epäkeskosta kiinnityskierteestä ja venähtäneestä sulkuvälistä. Tässä näkyy hyvin tuo piippuprofiilin heitto, eli profiili ei ole reiän keskeinen. Siitä voi jo päätellä, että se vanha kiinnityskierre on sorvattu piipun profiilin mukaan ja sen takia se on ollut epäkesko. Tuo venähtänyt sulkuväli johtuu siis tuosta epäkeskosta kiinnityksestä, koska silloin myös patruunapesä on epäkesko. Ja se on sitten väännättänyt lukkolaitetta runkoa vasten, eli siihen kohdistuneen epäsuoran rekyylin takia sulkuväli on alkanut venymään. Niin kuin videolla näkyy, patruunapesä on jouduttu tekemään käytännössä kokonaan uudelleen. Pesitys tapahtuu tukilaakereiden varassa ja kiinnityskierteet sorvataan viimeisenä. Valmiin aseen koeammunta. Kyllä toimittaa taas. Hei, kiitos että katsoit videon. Jos haluat nähdä samanlaista sisältöä ja tykkäsit videosta, pistä peukku ylös, tilaa kanava ja ota mun Instagram haltuun. Nähdään seuraavalla videolla. Se on morjens.